kanssa vähän erilaista asiaa. Nimittäin Petteri on saanut yhden lehden ja mä taas sitten TikTokista, mä sanoin sitä TikTokiksi, niin luin yhden asian ja sen perusteella laitettiin lähteä vähän sen tekemään tämmöistä videon poikasta. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Ymmärsinkö oikein, että TikTokista olet lukenut? Joo, kyllä. Ei, kun se Twitteristä tarkoitin, kun X. Mä ihmettelinkin sitä, kun sä sanoit, että TikTokista olet Joo, lukenut. ei, kun Otetaanko uusi lähtö? Twitteri. Otetaanko uusi lähtö? Eikä oteta, ei oteta Ei uusiksi, kun sitten. mennään tällä. Näytäpä, millaisen lehden sä oot saanut. Hop. Ja tämä on vähän nyt peilikuva, mutta siitä ehkä voi kuitenkin erottaa, että mistä on Joo, kyse. ei se mulle näy, eikä katsojille peilikuvana. Näytä vähän tai nosta ylemmäksi, niin siinä näkyy se Ankka Noin. Helen, eli Henkka Alén, eli Henri Ja Alén. tässä on semmoinen pieni lisäys, että mulla on semmoinen taito itse asiassa, mitä moni ei osaa liittyen tähän hakuankkaan. No, sä osaat. Okei, hyvä. Liittyen. Hei, mä voin kysyä sulta. Otetaan tämä tähän näkyviin, niin se pysyy siinä. Joo, mä voisin kysyä sulta muutaman kysymyksen siitä, että miten helposti sä tämmöisiä akuankka-nimiväännöksiä niin kuin keksit. Kokeillaan muutama. Mulla on Mä tiedän yhden ainakin. No sanoa joku. Yhdessä oli Amin Asikainen, Joo. niin sitä kutsuttiin Aminassikka. Ahaa, joo, semmoista mä en tiennyt. Mikä se olisi Joo. ollut Antti Rela? Rentti Alavarma. Anssi Kela. Hanssikin, niin joo. Ja Kaikkia en tiedä sitten tosiaan. vaiheet, otetaan vielä. Mikä, tämän sä saattaisit tietääkin, kun oikein mietit. Kalle Kajo ja hän yhtye. Kiinnitä huomio siihen hän yhtyeeseen. Tämä on semmoinen, että sitten sen ymmärtää tai tajuu, tietää heti, Niin, kun saa hän kuulla muutama. englanniksi. Him. Him. Ville Valo ja Him oli Kalle Kajo. Jaha, niin. Mun mielestä vähän kaukaa haettu. Mitä mieltä sä oot tästä kannesta muuten? Niin kuin Joo, ylipäätänsä. ihan. Mutta saatu sen näköinen kokki. Joo, siis kyllä siinä Alén ja Henri Aleniltä kysyttiin, että voiko se. Mä olen juttelin hänen kanssaan tuolla Twitterissä, nykyisessä X, mä sanoin sitä Twitterissä koko ajan, niin mä kysyin häneltä, että tehtiinkö, kysyttiinkö häneltä tai tuliko se noin kuin puskien takaa, eikö häneltä kysyttiin, että haluaisiko hän tämmöiseen. Tiedätkö, mitä täällä takana on? Täällä on nimiä, suomalaisia nimen muutoksia. Täällä on esimerkiksi Teme Tykki, eli Teemu Pukki, Laardi, eli Lordi, Joo, Clint Itäpuu, ei kuuntele, Clint Itäpuu, Clint Eastwood joo. ja Sinna, eli Sanni. Joo. Joo. Mitäs tiedäksä semmoisen kuin yövissy? Yövissy. Se on englantissa. Pistä suoraan se englanniksi sillä englannilta. Yö. Nightwish, niin totta kai. Tai sitten tämän sä tiedät heti, Jennifer Lupsis. Jennifer Lopez. Just, aivan oikein. Joo, se oli vähän liiankin helppo toi. Mutta sitten on mun mielestä yksi hauska on Jari Sillanali. Jari Sillanpä. Joo, on Sillanali. Kato, vähän niin kuin tollaan. Ja tämän sä tiedät, tämä on täkäläisiä. Pauli Putting Homervuo. Pauli Patting, Somerjoki. Homerjoki, joo. Ja tämän sä tiedät, Repe Sorsa. Repe Sorsa. Riki Sorsa. Niin, Riki Sorsa. Joo. Kyllä. Mut sitten vähän vanhempi nimi kuin Rassi Juittinen. No tämä on, kun kääntää vaan. Käännät Jussi vaan. Raittinen. Jussi Raittinen. Se on, Jussi Raittinen. sä et taida tuntea semmoista. Ja sitten semmoinen kuin Country Helena, sekin on helppo. Joo, Katri Helena. Joo. Joo. Tai sitten Justus Piipari. Se on näitä nykyaikaisia laulajia. Justimus, ei. Justin Justin Bieber. Justin Bieber.
Ja sitten vähän Mut tiedätkö, vanhempi on, mun on pakko suomalainen on niinku... Naatti Esko. Mitä? Naatti Esko. Mä en Matti saa. Esko. Ihan Matti vaan. Esko. Mutta mun on pakko kyllä sillä jolla, niinku, että mulla tuli tosi nostalginen, että yli kuukausi sitten mä tilasin tämän uudestaan tämän Akuankajan, siis kun nämä on niin hyviä vieläkin, mitä ne oli silloin vuonna 2006 ja siitä alemmas, kun mä olin lapsi 12-vuotias ja mun tuli näitä, niin kyllä tämä on vaan semmoinen, että ei ole olemassa oikeaa ikää ihmisellä, että Ei, koska sä oot ei liian ole, vanha ei. lukeakseen näitä. Ei ole, ei. Joo, meillä on Niin. valitettavasti nyt on paljon jouduttu muuton takia niin heittämään pois akuankkoja. Ei meillä hirveän vanhoja ole ollut. Ne 50-luvun akuankoista voi saada 10 000, 20 000 euroa, jos se on siistinä säilynyt. Mulla on vielä semmoisessa punaisessa kansiossa kaikki ne vuoden 2006-2007 akuankat, mitä Joo, meillä oli. niistä ei saa rahaa, niitä on niin Ei, paljon. mutta siis mä tarkoitan Joo. sitä, että en mä ajattelekaan rahalla sitä, vaan Joo. sitä, että se on säilynyt kaikki nämä Säilynyt kyllä, vuodet. joo. Mulla ei ole tilaa nyt sillä tavalla. Tää, kaksi nimeä mä vielä kysyn sulta, niin Perniön takia, niin Marita Kattila. Karita Mattila. Joo, ja sitten on tämmöinen kuin Tarja Rohiseva. Arja Koriseva. Joo, kyllä. Mä ja sitten No. yksi kaupan nimi vielä. Tukkimies. Tukkimies. Kauppa. Kaupan nimi. Kuuluisa kauppa. Minkälainen kauppa? Kuuluisa kauppa usealla paikkakunnalla. Ja Tukkimies. siitä on tehty halpisversio myöskin. Litli. Ei, kun kato, tukki ja mies, man, Stockman. Jaa, niin. Ei Joo. tullut mieleen, ei tullut mieleen, ei tullut No, mieleen. ei se ollut ihan helpommasta päästä, mutta niitä on huikea määrä. Mä laitan tähän linkin, mistä voi käydä katsomassa. Tuolla on Wikipedia täynnä niitä. Niitä on valtava määrä. Ja sitten Anssi Kela laittanut omat suosikkinsa vielä erikseen sinne. Joo, mutta on mielestäni hienoa, niin kuin, että ne tuo tämmöisiä suomalaisia Joo. julkisuuden henkilöitä mukaan tuohon Akuankkaan. Joo, ja nehän ei tietenkään, näitähän ei mene, se on vaan Suomessa ja... Ja tämähän on semmoinen kunniaosoitus, että ei oikeastaan sen suurempaa kunniaosoitusta voi olla. Silloin sä tiedät olevasi uras huipulla, kun sä pääset Akuankka-lehteen. Ja näköjään Kyllä. ne kysyy niiltä ihmisiltä, että voiko. Ja sitten sittenhän sä tiedät, mä en nyt muista miten se meni, mutta Salatut elämät, niin siitähän on 5 versioa ainakin olemassa. Ja yksi on Joo. niistä ne Salatut eläimet. Niin, Niin, kyllä. niitä on monta. Mutta joo, tämä oli tämmöinen pläjäys tässä näin, niin mä voin laittaa myöskin tuon Henri Alenin linkin tuohon Henri Alenin Twitter X:n linkkiin, että sitä voi käydä kurkkaamassa sinne. Ja kun mä kommentoin siellä, niin niitä mun kommentointiakin on joku 3500 kertaa käyty katsomassa. Henrillä on sillä on aikamoinen repertuaali, sillä on 69 000 seuraajaa suunnilleen. Kyllä, kyllä. Mutta Akuankka on tosi hyvä lehti On. ja kaiken kaikkiaan niin mukava lukea ja muuta tämmöistä. Ja noiden pikkunassikoiden kanssa niitä lueskellaan aina Se on välillä. niinku parasta vessalukemista ikinä. Joo, just joo, kyllä. Ja sitten näissä puuseissa, huusseissa, niin niissähän oli jopa seinällä näitä ja pinolehtiä jossain. Mutta tämä oli tämmöinen pläjäys tällä kertaa, että kiitoksia kaikille, jotka olette tänne asti kattoneet ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Ja palataan näihin asioihin. Kiitos Petteri, että tulit tähän esittelemään Akuankkaa. Moi. Ja palataan. Kiitos, moi. Morjens.